mafiatyssä. Mä oon aika köyhä, jos näin. Mistä sä tulit tänne? Mistä sä löysit terroristipasen? No mä jahtasin noita. Me paikkaan. Mä rapoin yhden. Niin mä seurasin. Okei, kai ne pitää tappaa. En mä halua. Sä saat pitää, ei! Eikä toi Grendolfani niin ihan kimpus. Se tekee vähän damakea. Bum. Mitä Grendolfani tekee? Mä tiedän. Kerää varmaan luuttia. Eiks nää kenelläkään ei oo? No siis... Ihan kun mä näin sen. Mä näin jo päässyt. Mikä tää teidän tiimi on? No jotenkin kun mä leftin mafiasta. Mä en ottaa... ainakaan... tai... ne. Mikä tää on? Onko tää kuten... Tää on terroristipasa. Mikä on terroristipasa? Mitä sä oot juonut? Älä! Mun pitää kieraa. Meillä ei oo oikein... Mikä tää terroristijuttu on? Tamuus. Mä sain mun eeksestiin takas paikalle. Joo, tän on mun eeksesti. Mä oon aika köyhä. Mä en. Niin saanko tulla mukaan tähän terroristijuttuun? Niin mäkin haluaisin tulla. Voitte se kyllä tulla. Jipii, kakku! Kakku! Meidän pitää voittaa noin ton mafian. Mikä, täällä on 2 valtaistuinta? En mä tiedä, ne molemmat mulle, koska... en mä tiedä miksi. Kumman on sun? Mä haluun tän. Sä et saa mitään. Mä oon sua rikkaampi. Mä oon sua parempi. Tästä kumpikaan ei pääse oikeesti. Au. Paitsi minä itse. Mut täällä on Timontti. Au. Mikä Voidbrax? Fani 10. Blable. Hei Blable. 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 Onko sulla höpöheinää? Mä en tiedä. Miksi sillä ei oo housui? Miksi sillä ei oo housui? Ei en mä tiedä, se on aika köyhä. Mä vaan toisen tänne, kus joo. Mä löysin sen tästä. Tää Voidbrax-fani näyttää aika... Mihin se Grendolfani katos? Mitä se täällä tekee? Se koitti saada luuttia. Lahle. Joo, se on aika liian iso fani, kun sillä on ne samat armor trimmitkin. Miksi sä näyttää puhut Lahle? Hei! Ketä haluu mafia jetplatein jakoon? Oi jeesus. Au. Älä lyö mua. Oho. Se hyökkäis muhun. Mistä On höpöheinää. Eiks tää oo höpöheinää? Kuka tartteis tommosen? Kuka Mikä tartteis tiedä, sen? miksi täällä on. Nyt giveaway Netherite chestplate. Okei, nyt meillä on sellainen ongelma, että niin... Okei, nyt kaikki hiljaa, okei? Tulkaa vaikka tähän näin. Ota. Mä en tiedä, noi Mitä? yhdet on vaan afkaamassa, mä en tiedä. Meidän pitää voittaa mafia. Niitä on aika paljon, niin tästä tulee aika vaikeeta. Oh shit. Meillä ei oo no chance, bro. Kyllä meillä on isot... Kyllä meillä on chance. Niillä on joku 10 Netherite-pelaajaa. Mä oon tulessa. Kaikilla on edykkää ja Mä oon vasta. tulessa. No siis... Oh my god. No siis... Mä oon tulessa. No, Mä oon tulessa.
En oo enää. Niin, mutta meitä on YKK, Nevi, 6. 1, 2. Ja 6. On meillä chanssi voittaa näistä. Onko täällä edes masea? Siis, en mä tiedä. No meillä on yksi juttu, mikä voi auttaa meille paremman chanssin voittamassa. Mulla on semmoista, mikä voi auttaa meitä voittamisessa. Näytä sun geari. Niin, mutta Voin antaa kaikille netserite loottiin. mä en tarvi omia. Mä kasvattelen nyt tarttunut. Mä voin myös käyttää orbeja. Ne voi myös olla hyviä. Eikö tänne kamasta kiittää? Mm. Ei se mafia tykkäs kamasta. Voisin nimellä noksais mulle. Joo. Mutta siis meillä on nyt Ketä semmonen... halus netherite-kamaa? Ketä halus netherite-kamaa? Hei, chilla, älä lyö mua. Niin, jos sä lyöt mua, niin sä et saa sitä. Otatte kypärää. Onks tossa kypäröi? Yes. Vai ota sun toi mafia juttu pois mahdollista. Okei, hyvä. Ota. Meillä on nyt semmonen ongelma, että niitä on niin paljon, että meillä on aika vaikea voittaa. Niin, mut meillä on orbeja. Meillä on orbeja. Sulla on sun Wither-skullkanuunat. Mulla on Wither-skullkanuunat ja mulla on Orbital Strike-kanuunat. Meidän on pakko kyllä nyt lähteä johonkin. Niin pakko on. Mä menen syömään nopea. Mä köyhä. Okei, nää voi jäädä tänne vartioon tätä terroristipäätä. Onks ne... Muuten mä ehkä syyn vähän kakkuu sitten. Okei. Onks teillä kaikilla elytrat? Ei. Mä söin kans niitä kakuu. Mä en tykkää elytroista. Okei, älä masea. Okei, tulkaa nyt tänne. Joo. Jääks nää... Soitaks sä sit näälle, että ne tulee? Joo. Tuleeks ne sit myöhemmin? Joo, ne jää tänne vartioimaan vähäksi aikaa. Meidän pitää löytää joku mafian pari. Mafia base. Mafian bounsit? Eiks niillä sun enderpearli? No siitä niinku. Ottakaa. Mä löysin sen Stasis Chamberin. Mä pullasin. Ja sit se pullas niinku joku 1 miljoona Timot-pelaajaa siihen mun viereen. Tehdäänkö gruppi? Siinä yhdessä pearlissa, se oli mun pearli kanssa, siinä oli niinku 1 miljoona pearlia ihan sairaan samassa kohtaa. Niin se näytti, että siinä on vain yksi. Ja sit se veti ihan sairaan monta. Mä teen grupin meille. Salasana on turistit. Turistit. On salasana. Toi. Hei, tää. En mä tiedä. Ei se oo se. Mä kirjoitinko mä sen väärin? Niin mä kirjoitin turistiin. Ei se silti oo oikein. Ei kuulla sua. Me ei kuulla sua. Me pois ruupista. Ei se ollut se salasana, joo, lähetään nyt. Se salasa oli se nimi. Mut se ei se kyllä ollut. Ei edes toimi. Siinä ei pitänyt olla salasa. Okei. Mä en käyttänyt isoja kirjaimia. No kirjoititko sä turistit? Joo. Mä tiedän. Ja mut... Mihin? En mä osaa. Missä sä just on? En missään. Au. En mä missään mitään. Meissä.
Humailla. Sulla on Netherite-pullit ja sä oot iloinen Ironista. Sulla on Netherite-pulli ja mase. Meistä. Oh. Tuhlataan meidän resursseja tässä oikeesti. Niin, mä tuhoan Enderpearleja. Meistä. No loppuu rakeet. Meistä. Ai vit. Oit sä jolla? Hei, onks tää teidän talo? Ei, let's go. Tai sitten tuo se yhden mafiavankilan. Joo, teette sä et saa mitään. Se oli aika pieni. Ottakaa mua herra jestas. Teeks mä vaan gruupin meille ilman salasanaa? Ei me tarvitse gruppiin. Te ootte rikkaisia. Sinistä. Minä olen nyt mafiassa. Pitääkö musta... Ei. Tuleeko musta flame traps? Ei kiitos. Muuten mä päivitin tätä taloa vähän. Missä? Onks Kaikkea. jollain maitoa? Onks jollain maitoa? Mulla? Mulla on puketteja, kuten maito. Mulla on maitoa. Mun chesteissä. No kiitos. Haluatko sä Et maitoa? kai sä laita se puketti takas. Hyvä Joo. poika. Mitä tää sun nuoreus on? Mä en oo käynyt Ei täällä. täällä paljon mitään. Mitä riistuttiin vaan. Joo, täällä on spearikin. Jos ottais sen tontiin. Netherite speari. Joo, niin ei saa ottaa niitä. Kuka otti täältä reistä P2? En ostanut mitään. Joku otti Häh? täältä. Näistä ei saa ottaa. Okei, mut... Kuinka sä oot? En mene silleen. Tässä on flame. Mä oon rikkaampi. Mitä vittu? Ai, oho. Ei. Okei, itse asiassa ottakaa vaan. Kuin rikas sä oot? Kiitos. Lähdeks mä? Nyt on kukavet. Mä annan sun Aha. tonne vähän. Sait mun Kaires. pitää. Voiko sä antaa... Tarvitseeks ketään XP't? Tarvitseeks Peetu sä XP't? Mitä nää shulkkereissa? Tarvitseeko ketään XPtä? Joo, sä oot aika köyhä, joo, tosi. Mitä? Miksi sä et käytä näitä ametista? Miksi sä käytät lapista? Peetu Finland. Peetu Finland. Mitä? Tarvitsetko sä XPtä? Mulla on niin. Okei, Okei. pitää jatkaa kyllä meidän matkaa nyt. No muuten putsasin tän talon. Miksi täällä on niin paljon aksolotleja? Miksi tää, Aina on mun aksotlotlit. miksi tää on niin ruma? Miksi tää homma on niin ruma? Mikä toi Kuinka tää roket nyt? Se on aika huono. Odota hetki, mä menen otan. on rakentanut niitä? Mä vaan. Se on Joo. mamuinen. Miksi mun miekka ei mene tässä? Aha. Tulkaa, meidän pitää jatkaa meidän matkaa. Mennään spawniin. Sinne on aika pitkä matka. Jep. Pakko sinnekin mennä. Okei. En mä tiedä oikein mitään muuta paikkaa, mihin me voitais mennä. Mihin se yksi tyyppi jää? Mä tiedän yhden mafiastätsin. Missä se on? Se on tuolla päin 100 000 blokkia. 100 000 blokkia. Mä en jaksa pelata. Ai sä lähet. Jep. Okei. Ai se jättää meidät 200 000 blokkia. Hei. Joo. Okei. Miten me No. voidaan niitä
Me taas tää luuttia ainakin. Ota, missä se mafia? Tää mafiapankissa varmaan vielä kiinni. Onks täällä ketään? Antipari. Ne reat. Täällä ei varmaan ole. Tää. Täällä oo enää ketään. Pekki häippäs. Onks täällä enää kenenkään PRL? Mä laitan oman tänne. Ehkä mä laitan tänne. Heti. Näin. Aha. Ihan sama. Mennään spavniin. Ei. Onko mennään? Mennäänkö nyt vaan tonne spavniin? Tänne on. Mennään. Mikä tää paikka on? Mä tiedän kuka tää tyyppi. Oli se mafialaisen. Joo. Tää tekee paljon. Pitää vaan aina. Tää voit. Tän yhden nimi on Void. Puski. Voi. Ai. Tää kävelee vedessä. Voit saada ne voimaan. Mä kuulen. Mä kuulin, että kaikki ne, jotka on tässä spawnin lähellä teleporttataan, koska se on ihastunut. Se on aika ok. Se tapahtuu. Hei, te pingi! Mitä rajatkin tekevää? Dusk. Oi joo. Mitä tää on luvattu? Mitä tuo on? Onko mitään hyvää? Tää... Oo, mä tiedän.
Grandad Funny Biggie, West Max Funny, onks tässä kaikki vaan? Läkin mihin ne muut? Eikö nyt? Se... Ai niin, mä tapoin sen Blable. Se ei kuitenkaan selvitä. Miksi ne ei tee mitään nää? En mä tiedä. No, ai, ei kannata lyödä niitä. No, niistä tulee lihaseja. Oikeesti. Loppuu. Joo, mulla loppuu resurssit ja kaikki tässä. Tää Grandad Funny kiusaa mua. Eikö se jotenkin pahalle kuulu? Mitä? Kuka tää Mikä toi rikki? mase? Kuka tää rikki? Onks täällä joku admin täällä server? No siis, en mä tiedä, vai onko se se... Miksi nää tappelee omia vastaan? Mä kävin nopea reagoida. No, mitä? Täällä on tuteinen maassa. Onko? Missä? Oi, mä löysin. Okei. Paljon sulla on? Mikä? Täällä on lisää mafialaisia. Koska tätä mä en muista. Tää on joku Grandad. 1, 2, 2, 2, 3, 6, 7. Grandad Funny. Otitko sä vaan joku randomin samat sen teet? Joo, tää... Älä vähän. Joo, autoclicker. Autoclicker. Se mafia voisi sanoa, että kaikki nää käyttää jotain autoclickeria. Hei, ilman tästä. Mitä ne sanoo? Vai se Petri? En mä tiedä. Mulla on 3 tuntia vastassa. Mä kävin liikkeelle. Joo, pitää tapahtua. Mulla taitaa olla samat salat ja sulla. Mä taitaa olla viimeksi. Mulla ei oo toteemia. On, ei muuta muuta. Mun pitää ehkä ottaa etu. Mitä tää nyt? Creeperi mun päällä. Kato mun ees. On. Mulla menee kohta nyt peli. Joo. Kävin taas tähän Rivieraan, mutta ei kai. Mä otin kaikki mun nekserit ekana. Apua. Missä se koiras on? Ei ihan paljon. Täällä on joku moro Mika. Mä katson tää kokeilin.
Katso. Kuten. Mitä? Mitä? What? What? Onko? Miekka on mennyt aika rikkinään, laitan mun Exceltä pois. Mä äsken löysin maastin, että heitä on jäänyt. Meidän tarvittaa. Miten sä et oo vielä? Siinä on tää sun terroristit meitä vastaan. Näette tän makaa. Selkeästi. Ei mulla mistä mä kerroin? Hei, meidän pitää tappautua. Ei. Juokse. Tätä. Miten sä et oo vieläkään tuhalle? Sulla on mennyt sitä. Mitä? Tää luolissa on aika vaikea tehdä tästä. No ainakin on. Ei se tukee meitä. En mä tiedä kyllä itse. Ai. Oh no. Okei, joo, miten mä en oo kuollut? Okei, Yes. siis toi moro mitä käyttää... Siis, okei, mä pääsin teleporttaamaan. Mitä tää löysi mut tänne? Tää vitsi. Ei mun chestplate. Chestplate menee rikki. Aina chestplate. Ah. Ai. Ai. Mä menen chestplate. Oh my god, mun pitää löytää armorit. Ei. Yes. Saanko sä... Mä jäädä. Joo, miten sä et kuole? Mä en tiedä. Mitä mä täällä tapahtuu? Joo, lähdetään. Joo, lähdetään. Okei.
armoreita. Toivottavasti heti. Joku koskimatta. Niillä ei taida olla kyllä edestään. Nää sinne vaan. Toivottavasti varmaan XP paljon. Otetaanko vaan? Eikö sulla sun ensestistä vähän? Mä pölisin vaan greindaa kaikki äsken. Minä terroristi. Miten ne saattaa Petreijaa? No, Eli se meni nyt pois. onko sun roketteja? No ne. No, materiaalilla. Ei, mutta täällä on. Kuin lähellä me ollaan. Lan. Tuossa Pauli näytti vähän vanhemmalta. En muista, että se näytti tuolta. Niin. Se oli ihan tuolla tultiin. Joku tois rakentanut. Ennen se oli tupa. Mä voisin ottaa... Täällä taitaa olla vähän. Jos on sun. Mitä kaikki teet ollaan? Vähän kultamafiaa. Mitä nääkin? Sun on randomi täällä. En mä tiedä. Onko se niin iso flame track vai? Mä vaan löysin nää jostakin. Mä löysin jonkun baseesta nää vaan. En mä tiedä, siinä luki joku flame frags vaan en mä muista oikein. Se ehkä selittää. Tuon fightin jälkeen meillä ei ollut oikein mitään tehtävissä, nimittäin no me oltiin aika alakynnessä, nimittäin meitä oli niin vähän, meitä oli 2, joten mafia on tosi vaikea voittaa.